Oral-B suunhoito. Jokaisella on omat suunhoidon tarpeet. Oral-B-vaihtoharjat on suunniteltu vastaamaan henkilökohtaisia hammashoidon tarpeitasi. Kysy neuvoa hammashoidon ammattilaiselta valitaksesi sinulle parhaiten sopivan harjaspään. Hammasväleihin jää ruokaa ja niitä on vaikea puhdistaa. Hammasvälien perusteelliseen puhdistukseen Oral-B on kehittänyt Floss Action harjaspään, jossa on ainutlaatuiset Micropulse-harjakset hammasvälien puhdistukseen, jotka tunkeutuvat syvälle hammasväleihisi ja poistavat aina 92% plakista vaikeapääsyisiltä alueilta. Oral-B Floss Action vaihtoharja tehokkaampaan hammasvälien puhdistukseen. Jos sinulla on ientulehdus, tai sinulla on juuri ollut hammasleikkaus, tai sinulle on asennettu hammasimplantti, ikenesi saattavat olla aremmat ja sinun tulisi käyttää erityisen pehmeätä hammasharjaa. Oral-B Sensitive harjaspää on suunniteltu potilaille, joilla on herkät ikenet tai ientulehdusta. Siinä on erittäin pehmeät harjakset keskellä, joissa on ainutlaatuinen, pehmeä, voimutettu säijerakenne. Se tarjoaa hellävaraisen ja tehokkaan puhdistuksen jopa kaikkein arimmillekin ikenille. Kahvi, punaviini ja tupakointi voi aiheuttaa hampaisiisi värjäytymiä. Pidät hampaasi luonnollisen valkoisina käyttämällä ProBright harjaspäätä. Sen suunnittelussa on otettu vaikutteita ammattilaisten käyttämistä hampaiden kiillotusvälineistä. ProBright harjaspäässä on kiillotuskuppi, joka on suunniteltu mukautumaan hampaan muotoon ja hammastahnan kanssa puhdistaa värjäytymät tehokkaasti. Oral-B ProBright harjaspää poistaa tehokkaasti pintavärjäytymät ja valkaisee hampaasi luonnollisesti. Plakki ja ruoantähteet kiinnittyvät helposti oikomiskojeisiin, siltoihin, kruunuihin ja implantteihin. Erityinen oikomiskojeille suunniteltu harjaspää puhdistaa hampaiden pinnat samoin kuin oikomiskojeet. Se poistaa turvallisesti ja tehokkaasti plakin ja siksi auttaa vähentämään ientulehdusta ja ärsytystä. Huomaa Interspace-harjaspään harjasten erityisrakenne, jotka poistavat plakkia syvältä hammasväleistä ja vaikeasti puhdistettavilta alueilta. Lasten leukaluut ovat pienemmät ja plakkia kerääntyy usein hampaiden purupinnoille. Tämän vuoksi Oral-B on luonut Stages Power harjaspään, jossa on pienempi pää ja erikoisharjakset. Siinä on korotettu sininen harjasrivi, joka on ihanteellinen purupintojen puhdistukseen, jossa on ainutlaatuinen säijerakenne pehmeään ja tehokkaaseen puhdistukseen. Stages Power harjaspäätä suositellaan yli 3-vuotiaille lapsille. Pidä suusi terveenä tehokkaan päivittäisen puhdistuksen avulla. Käytä Precision Clean harjaspäätä tarkkaan puhdistukseen. Kaksoissäikeillä varustettujen harjastensa ansiosta harjaspää ympäröi jokaisen hampaan ja hammasväleihin tarkoitetut pidemmät kärjet eli siniset harjakset puhdistavat syvältä hammasväleistä. Kaikki harjaspäät on suunniteltu erityisesti siten, että ne ympäröivät hampaat kuppimaisesti ja puhdistavat tehokkaasti hampaiden pinnat sekä hammasvälit. Harjasten sinisen osan haalistuminen ilmoittaa, milloin harjaspää on aika vaihtaa. Jokainen harjaspää on tehty sellaiseksi, että se sopii mihin tahansa Oral-B edestakaisin pyörivään sähköhammasharjaan. Oral-B vaihtoharjat. Tehokas, yksilöllinen puhdistus, jossa on laaja valikoima harjaspäitä, jotka sopivat sinun ja perheesi tarpeisiin. Oral-B sähköhammasharjojen vaihtoharjoista löytyy harjaspää kaikkiin tarpeisiin. Kysy hammashoidon ammattilaiselta neuvoa, mikä vaihtoharja sopii sinulle parhaiten.